Moro. Mä olen Alfa-uros Antti. Ja mä tulin vähän neuvomaan teille, miltä tavalla muijia pokata. Kun se ei ole välttämättä niin hirveän helppo taito. Pitää olla fiksu, pitää osata käyttäytyä, pitää olla siisti, pitää tarjota bissee tai muuta alkoholia, pitää viedä niitä mimmejä jonnekin, pitää hoidella ne kunnolla. Siinä on tosi monta juttua ja mä taidan ne kaikki. Nyt pitää suunnitella ensin tää, että ensin laitetaan kämpillä paikat kuntoon ennen kuin voidaan tuoda ketään muijaa. Eli pitää asetella tälleen, että on niin kuin kuohuviinilasit ja sitten on krokilasit, kun ei tiedä mitä se muija haluaa. Tai siis totta kai sen tietää, mutta mitä se haluaa juoda. Siinä nyt on lasit ja mä laitoin siihen vähän karkkejakin, kun muijat tykkää yleensä tollasesta. Jos sä haluat vaikka tarjota jekkuu tai mitä tahansa, tällaisilla pienillä pulloilla kannattaa vähän niin kuin tutustua ensin tähän alkoholipuoleen, jos se on itselle tuntematon. Silloin sun pitää itse ottaa ensin vähän pohjia. Sä säästät tosi paljon rahaa siinä. Paitsi, mä menin kyllä kerran vähän lankaa, kun mä luulin, että on joku ale, kun pullo suki, mutta kun se olikin ale jotain, niin ei se mitään siis tarjouksessa ollut. Mutta katsotaan nyt. Noin. Maistetaan. Kyllä se silti ihan hyvältä maistuu, mutta en mä tykkää tästä oikein olisi. Mä en tainnut muistaa sanoakaan muuten ollenkaan, että kun vaikka mä nyt on tällainen Alfa-uros Antti, niin mä oon myöskin melkein kaikkien naisten semmoinen seksuaaliobjekti. Silti mä kerran erehdyn aika pahasti, kun mä ajattelin, kun yksi mimmi sanoi niin, että ihanaa Antti Tuupori. No sit mä menin kauppaan ja mä ostin monta pulloa Tuuporia ja mä vein ne sille. Niin sit se muija sanoikin, että ei hän mitään kaljaa juo, että mä en mitään juoppuja kanssa minnekään lähde. Ja mä en tajunnut, että se muijahan sanoi niin, että Tuupori, kun se oli Porista se muijaa. Niin, siis se vika oli. Ja sit hei semmonen, kun sit pitää, jos ne alkaa niinku pyytää jotain samppanjaa, Veuve Clicquota tai sellaista, niin sit kannattaa olla varoillaan, koska sit niillä on kallis maku. Tällaisia pieniä pulloja korkeintaan kannattaa ostaa, koska nää ei tuu niinku niin hirveet kalleiksi. Mä join näitä jo pari, kun mä ostin vähän liian monta testeriä. Mitä on hiljaa? Mä teen videoo! Tuommoinen pieni mustelma nyt mitä hoitoa tarvii. Mä laitan siihen tuommoisen paremman... Tuommoisen paremman laastarin. Nyt mennään. Nyt vaan mun piti sitten kertoa, että ottakaa huomioon, jos muijat alkaa ehdottaa jotain sellaista. Niin kuin yksi muija ehdotti mulle, että sun kannattaisi Antti brändätä jotenkin toi sun tyyli, kun se on niin ainutlaatuinen, että sitä ei kukaan pysty jäljittelemään. No totta kai mä hain brändiin, kun mä ajattelin, että se varmaan siellä niin kuin menee paremmaksi. Kyllä tää muuten mahtaa. Herra Jumala! Jääkö tänne mitään enää aamuksi? Onneksi. Hei, kyllä nyt tää meni vähän poskelle. Mä jatkan joskus toisesti. Moikka! Helsingissä on sangen joutuisaa liikkua raitiovaunulla. Suomalaisista kaupungeista raitiotielaitos löytyy lisäksi vain Turusta ja Viipurista.